Jouni Huuttanen, onneksi olkoon välierävoitosta ja finaalipaikasta 17 sarjassa. Kiitoksia, kiitoksia. Pelattiin tuossa JPS vastaan, tasoero oli varsin selvä. Millä mielellä joukkue on nyt tuolla kopilla ja miettii huomista päivää ja finaalipäivää? No tätä on jo kesästä mietitty, että ei siinä. Se menee omalla painolla eteenpäin, niin kuin ollaan koko ajan harjoituksessa ja noissa sarjapeleissä tehty, että ei siinä ole mitään sen kummempaa. Varsin laajalla rintamalla Veitterä-Pasa pääsi pelaamaan ja hyökkäämään. Maalit ei mitenkään kasaantunut yksittäisille pelaajille, vaan tasaisesti tuli syöttöjä ja maalipisteitä. Tämä on nyt sitten tämän joukkueen vahvuus. No se on eittämättä näin. Se on jo huomattu heti noissa alkukaudesta, että joka pelaaja pystyy niin kuin pelaamaan millä pelipaikalla vaan ja toteuttaa sitä omalla tasolla, että ei mitään ongelmia ollut siinä. Ja Jere Oravo maalilla on mies paikalla. Kyllä on, se ei ole oikein tukevasti, että ei mitään ongelmaa. Muutamia sairastapauksia oli tuossa finaaliviikonlopun alusviikolla. Oli kuumetautia ja muuta, mutta nyt on ilmeisesti kaikki ihan terävänä mukana. Kaikki on rivissä, ei mitään ongelmaa siinäkään. Kiitos sulle ja tsemppiä huomiseen ja katsotaan sitten huomenna iltapäivällä kuinka käy. Näin tehdään, kiitoksia.